Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. A sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory, yeah. Don't want a life that is complacent or... Se on muu ja kiva, kun tulit katsoa mun videoita. Ja tervetuloa tälle kanavalle, jos et tätä vielä aikaisemmin löytänyt. Ja jos et ollut vielä tilannut mun kanavaa, niin pistä ehdottomasti kanava tilaukseen sekä mun sometilit seurantaa. Mutta tällä kertaa olisikin nyt sitten esittelyssä tää mun itse tekemä pienkuormaa ja Avant Killer, jos näin voi sanoa. Eli niin mä oon tosiaankin rakentanut ihan itse tommosen pienkuormaajan. Tai eihän toi nyt ihan niin pienikään ole, mutta mulle se on kuitenkin semmonen kiva niin kuin työkone tämmöiseen omakotitalon pihakäyttöön. Ja voitais vähän katsella aluksi, että minkälainen kone toi on ja ehkä vähän suurin piirtein, että mitä ominaisuuksia siitä löytyy. No niin, oikeastaan ensimmäinen kysymys ehkä, mikä ihmisille on tullut, kun on nähnyt tämän koneen ja ehkä itsellekin, että miksi ihmeessä mä oon tehnyt tämmöisen koneen itselleni? Miksi mä oon ostanut valmista konetta? No, syy on oikeastaan hyvin yksinkertainen. Tietysti ensimmäisenä itsellä on se, houkuttelee se, että säästäisinkö mä rahaa sillä, että mä tekisin itselleni semmoisen koneen, kun mä tarviin. Sen sijaan, että mä ostaisin esimerkiksi käytettynä semmoisen koneen, mitä mä saisin heti kuitenkin korjata. Tai sitten, että se kone on niin kallis, että ei mulla ole oikeasti varaa edes ostaa sellaista, eikä mulla ole järkeä ostaa tommoseen pihakäyttöön semmoista. Joten niin kuin rahakysymys oli tietysti ensimmäinen. Ja toinen kysymys on se, että mulla on ollut Bobcatin tyylistä konetta, mulla on ollut pientä, ihan pikkuruista Avanttia, ollut jotain pientä traktoria, niin mulla on suurin piirtein sellainen kokemus erilaisista koneista ja mikä on mun sit tarve niin kuin omakotitalon pihatöissä. Ja mä totesin, että mikään näistä koneista ei oikein niin kuin palvele. Et joku ihan pikkuruinen ne pienet Avantit, niin ne on ihan semmosia niin kuin puuhasteluvehkeitä mun mielestä. Niillä on oma aikansa ja paikkansa, mutta ei riitä meidän kokoiselle pihalle niin kuin millään. Sitten joku Bobcat-tyylinen liukuohjattu, niin se on kiva sitten tuollaisessa savipihassa semmoisella ajaa, kun se piha on ihan kuin niin sanotusti perunapeltoa sen jälkeen, että sille ei voi niin oikeastaan tehdä mitään ilman, että se rikkoo pihaa. Silleenkin on oma aikansa ja paikkansa, mutta se meidän piha ei ole sille se oikea paikka. Sitten joku traktori, niin joo, ne on semmosia, niin mitkä kestää aika mun mielestä hyvin aikaa ja niihin saa lisät laitteita tämmöisiä, mutta niissä on ehkä se, että ne monesti niin ne on sitten taas semmosia aika tönkköjä. Niissä on niinku mekaaninen vaihteisto ja sitten tommonen pieni vekslailu niinku pihalla, niin se on semmoista aika niinku mun mielestä menee vähän semmoiseksi niinku häsläämiseksi. Elikkä mikään näistä ei oikeasti niinku sopinut mulle, joten mä tarvitsin semmoisen koneen, mitä mun tarpeet on. Joten tässä selän takana tää nyt on. No niin, lähdetään ihan ekaksi liikkeelle tässä esittelyssä tästä voimanlähteestä, eli minkä avulla tämä kone edes toimii. No okei, se tietysti toimii polttoaineen avulla, dieselin avulla, mutta katsotaan mitä täällä konepellin alla on. Eli ensinnäkin mä halusin tähän tämmöisen kuitenkin konepeli suojaamaan tätä moottoria niin pölyltä, sateelta, lumelta, jäältä. Ja tässä on tämmöiset kumilukot, mitkä avataan ja sitten tästä pop the hood niin sanotusti. Eli täältä aukeaa konepelti. Ja tänne saadaan sitten toi tukitanko ja se on erittäin pölyinen nyt. Mä en ole ikinä vielä pessyt sitä konetta, eli se on ihan koskematon niin sanotusti. Mutta jos käytäisiin vähän läpi, että mitä täältä niin konehuoneesta löytyy. Täältähän löytyy tietysti paisuntasäiliö, se piti laittaa aika korkealle kohdalle. Tietenkin se pitää olla niin kuin jäähdytysjärjestelmän korkein osa, joten se on tossa. Ja voimanlähteenä täällä onkin Mercedesen moottori ja arvelepa, että mistähän Mercedeksestä olisi peräisin. No, mä kerron. Se on 124-korisesta 200 dieselistä alun perin. Ja se on oikeastaan niin kuin ihan vakiomoottori. Sitä ei ole muokattu niin kuin tehomielessä millään tavalla. Se on tämmöiseen koneeseen enemmänkin kuin riittävä moottori. Mutta tosiaankin paisuntasäiliö löytyy täältä.
pakoputki on tommonen itse rakennettu tuolta sivusta. Ja ilmansuodatin ja kaikki löytyy tästä niin kuin helposti, eli jos tarvii jotain huoltaa, niin täällä on niin kuin ihan polttoainesuodattimesta, jäähdytinnestettä, öljyä tarvii katsoa tai mitä ikinä, niin kaikki löytyy täältä niin kuin tosi kivasti. Ja mitäs mä tästä muuta kertoisin? Jäähdytin on täällä takana, se on vähän suojattu tämmöisellä ritilällä tässä näin. Ja ei tässä oikeastaan mitään erikoista ole. Se mikä tässä on ehkä niin kuin itsellä oli tässä suunnittelussa se, että mä halusin tämän moottorin niin kuin, riittävän taakse, mutta kuitenkin silleen, että tästä ei tule liian semmoinen niin kuin kohlo tai semmoinen kömpelö tästä koneesta. Eli riittävän taakse, jotta tämä moottori jo itsessään tuo sen niin kuin riittävän vastapainon sitten tälle koneelle, että niin kuin takapyörät ei nousisi ilmaan, kun nostaa jotain kauhassa jotain vähän painavempaa. Ja huollettavuuttakin on mietitty. Mä en ole oikeastaan kun ihan silloin aluksi joutunut tästä kerran ottaa moottorin pois. Muistaakseni sen takia, että mun piti viimeistellä tästä jotain, niin mä otin moottorin pois. Mutta jo silloin kun mä rakensin tän, niin mä pyrin tekemään tästä semmoisen, että taisi mahdollisimman niin kuin helppo myöskin sit jatkossa huoltaa. Eli mä en hitsannut ihan kaikkea kiinni ja sitten vaan joskus mietin, että no nyt pitää ottaa kulmahelmukone käteen, kun tarvii jotain huoltaa, vaan esimerkiksi täällä näkyy pulttiliitos ja samoin, eli täällä takana on myöskin pulttiliitokset. Ja käytännössä tämä toimii sille, että nuo pulttiliitokset avataan tuolta molemmilta sivuilta sieltä edestä, mistä mä näytin, sekä sitten täältä takaa. Ja tämä niin kuin kehto tai tämmöinen apurunko nousee tästä kokonaan pois. Joten sitten kun moottorin haluaa ottaa pois, niin käytännössä tuollaisella moottorin nostimella vaan nostaa sitä pikkusen ylöspäin ja hivuttaa sen suoraan taaksepäin, niin tämä on todella nopea itse asiassa irrottaa, jos jossain vaiheessa tarvii. Täältä löytyy polttoainetankki, se on tässä näin, ja se ei ole mikään kovin iso, mutta käytännössä tuo moottori käy hyvin pitkälti niin kuin aika pienillä kierroksilla koko ajan. Sanotaanko, että semmoinen 1500-2000 kierrosta. Ja kun tuo hydrauliikka ei kuitenkaan kuormita tätä läheskään samalla tavalla kuin esimerkiksi auto, niin tuo polttoainetalous tässä on erittäin niin kuin hyvä. Eli tämä kuluttaa todella vähän polttoainetta. Täältä löytyy myöskin sitten akku täältä sivusta. Ja päävirtakytkin löytyy täältä näin. Eli saadaan päävirrat pois silloin, kun kone seisoo pitempään. Katsotaan vielä vähän tältäkin puolelta konetta. Eli tältä puolelta täällä on tämmöinen vastaava niin kuin lokero. Tältä puolelta löytyy hydrauliikkaöljyn jäähdytin. Ja sitten näistä renkaista voisin sen verran mainita, että nämä on niin kuin, osoittautunut niin kuin todella hyväksi tuommoisessa niin kuin pihakäytössä. Eli nämä on niin kuin riittävän leveät ja riittävän matalat, joten nämä niin kuin tarjoaa semmoisen todella tukevan kyydin sekä sitten tämä ei riko pihaa. Voisi sanoa, että tälle voi nurmikollakin mennä melkein mihin vuoden aikaan tahansa ja tämä ei jätä oikeastaan mitään jälkiä. Totta kai ihan pienet niin kuin painaamat ruohikkoon jää, mutta tämä ei riko sitä pihaa ollenkaan. Sitten tässä on tietenkin tämä niin kuin tärkein osa oikeastaan tästä koneesta, mille on eniten käyttöä, eli tämä etukuormaaja. Ja tästä voisi kertoa pidemmätkin tarinat, mutta nyt tässä esittelyvideossa mä pidän tämän aika tiiviinä, mitä mä tästä kerron. Eli ensinnäkin tässä on niin kuin 2 tämmöistä puomia, minkä varaan tämä koko etukuormaaja tukeutuu. Molemmilla puolilla on omat sylinterinsä, nosto- ja laskusylinteri, 2-toimiset sylinterit. Ja sitten toi kauhan kippaus niin on yhdellä sylinterillä tuossa keskellä. Ja tämän suunnittelemiseen mä käytin itse asiassa varmasti eniten aikaa koko tämän koneen suunnittelusta. Aika moni asia tässä meni silleen, että pystyy ihan suoraan vaan niin kuin tekemään, kun on joku pieni visio päässä ja katsoo, että mitä rautarommua sitä sattuu nurkista löytymään. Mutta tähän mä käytin vähän oikeasti aikaa ja ajatusta, koska mulla oli tässä niin kuin muutama tavoite tässä etukuormaajassa. Ensinnäkin mä halusin semmoisen etukuormaajan, mikä oikeasti sit kestää, että se ei heti laukee. Joten mä tein tästä, ainakin yritin tehdä tästä heti semmoisen riittävän niin kuin jämerän. Tässä voi tosiaankin ihan vaikka istuskella ja tässä voisi sanoa, että ehkä semmoinen erikoisin
asia, mistä mä oon oikeasti todella ylpeä, että mä onnistuin siinä, mitä ei löydy kaupallistakaan koneista, läheskään kaikesta. Mä en oikeasti tiedä, mikä se syy on, mutta tässä koneessa mä halusin tähän vakaajan, tähän etukuormaajaan. Eli se tarkoittaa ainakin mulle sitä, että kun mä nostan kauhaa, niin koko nostomatkan se kauha pysyy samassa tasossa. Se ei lähde kallistumaan ylös, se ei lähde kallistumaan alas, vaan se nousee hyvin pitkälti. Koko sen nousumatkan se pysyy samassa tasossa. Eli se tarkoittaa sitä, kun esimerkiksi ottaa jotain maa-aineesta maasta ja sä käännät tai sä nostat kauhaa ylöspäin, niin se ei lähde kippaamaan se kauha niin kuin sun päälle, vaan se pysyy siinä samassa tasossa koko sen nousun ajan. Eli siitä niin kuin vähentyy semmoinen turha niin kuin ton joystickin tai noiden vipujen niin kuin liikuttelu, vaan se on semmoista niin kuin rauhallista ja mukavaa käyttää tätä etukuormaajaa. Ja yksi ominaisuus, minkä mä tähän ehdottomasti halusin, mä halusin käyttää siihen myöskin vähän aikaa ja vaivaa, jotta siitä tulee semmoinen hyvä käyttää, on tää työvälineen vaihto. Eli tässä on käytännössä ihan mekaaninen vipu tai tommonen, mitä vedetään, ja sillä saa vapautettua tämän, esimerkiksi nyt tässä tapauksessa kauhan lukituksen, ja tähän voidaan vaihtaa vaikka trukkipiikit tilalle tai mitä ikinä. Ja mä halusin tähän tämmöisen, koska mä tiesin, että mä tuun tarvitsee erilaisia työvälineitä. Esimerkiksi talvella mä tarviin lumiauraa sekä saatan tarvita kauhaa, niin rupeepa nyt sitten jotain tappeja tuolta naputtelemaan pois, että saa niinku kauhan vaihdettua ja tilalle lumiaura, niin siitä ei tule yhtään mitään. Joten mä haluan, että homma sujuu, joten tässä on pikakiinnike eri työvälineille. Sitten tästä etukuormaajasta löytyy myöskin hydrauliikan ulosotto. Mulla on tässä valmius niin kuin ottaa enemmänkin hydrauliikkaa ulos, mutta nyt tässä on yksi ulostulo, kaksitoiminen, ja pikaliittimet tietysti, eli käytännössä mä käytän tätä tällä hetkellä esimerkiksi tuossa lumiaurassa, niin mä saan tuohon lumiauraan hydraulisen käännön suoraan tuolta ohjaamosta, niin ei tarvitse sitten mekaanisesti käydä sitä kääntelemässä tai mitään. Eli toi on niin kuin todella näppärä ja oli tosi hyvä sijoitus tähän koneeseen. Mä oon muistanut väärin, mä oon aikaisemmilla videoilla tainnut sanoa jossain, että tässä on 180 senttiä leveä kauha, mutta tää onkin oikeasti 175 senttiä, meni 5 senttiä pieleen. Eli koneen niin kuin leveys tämän kauhan kanssa on 175. Ja voitaisiin itse asiassa katsoa, että mitä tää kone on leveä. Mä en ulkoa sitä muista, mutta noin niin kuin suurin piirtein. Mä muistelisin, että tää on joku 160. Joo, mä sanoisin, että tää on semmonen 165 senttiä leveä. Eli tämmöiseen niin kuin pihakoneeseen, niin kuin, tai pihakoneeksi ajateltuna, niin tämähän on todella leveä kone. Ja jo pelkästään tämä kauhan leveyskin tekee sen, että tällä ei ihan niin kuin pieniä hommia hoideta. Että niissä tää on vähän niin kuin kömpelö, mutta sitten jos miettii, että kuinka paljon mulla on niitä pieniä hommia, niin aika vähän. Niissä pystyy käyttämään sitten kaivuriikin avuksi ja näin poispäin. Eli kyllä tää on niinku, tällaisen homma käy. Eli jos tarvii jotain kiviaineesta tai multaa tai maa-aineesta kuljettaa paikasta toiseen, niin tämmönen noin 180 senttiä leveä kauha, niin sillä se homma oikeasti luonnistuu. Yleisiä ominaisuuksia tästä koneesta, niin konehan on siis dieselkäyttöinen, eli käyttää käyttövoimana dieseliä. Kone on nelivetoinen ja etuakselilta löytyy kytkettävä 100% tasauspyöristön lukko. Muuten noi akselit on täysin avoimia. Ja koska kone on nelipyöräohjattu, eli molemmat akselit kääntyy, niin tämä on todella näppärä esimerkiksi pihassa pyöräyttää paikoillaan ja muutenkin semmoisessa vekslauksessa. Ja silloin kun nuo perät on avoimet, niin se ei riko ollenkaan pihaa. Ja toi kytkettävä tasauspyöristön lukko on hyvä esimerkiksi talvella lumitöissä, kun tarvitaan vähän enemmän pitoa.
Tai sitten jos on joku liukas paikka, joku savimaa, niin kun sen kytkee, niin tää lähtee etenemään ihan niin kuin eri tavalla. Maksiminopeus tälle koneelle on mitoitettu mun laskelmien mukaan semmoiseen noin 12 kilometriä tunnissa, ja se pitää myöskin todellisuudessa tosi hyvin paikkansa, eli maksimikierroksilla toi kulkee semmoisen vähän reilu 10 kilometriä tunnissa. Maksiminopeudelta tämä siis vastaa tuommoista ihan niin kuin hinnalta alkaen tai pienintä Avanttia, mitä näitä yleensä nyt on tarjolla. Ja työntövoimaa tässä koneessa on itse asiassa, se oli mulla mitoituksen ehkä niin kuin haastavin osuus, koska tämä piti tehdä tämä kone budjetilla, jotta tässä oli niin kuin yhtään mitään järkeä, ja koska oli riski sille, että yleensä, että onnistuuko tämä, mä en ole ikinä aikaisemmin tämmöistä konetta suunnitellut ja rakentanut, niin mä en halunnut kuitenkaan satsata tähän niin kuin tähtitieteellisiin summiin rahaa. Joten työntövoimaa tässä koneessa on saman verran kuin itse asiassa tuommoisessa kaupallisessa pienimmässä Avantissa, mitä esimerkiksi tarjotaan. Et se oli mulla itse asiassa semmoinen niin kuin minimiraja, eli sen verran mä halusin tähän minimissä ja sen verran mä saavutin nyt sitten tuolla maksiminopeudella. Sitten voidaan katsoa vähän tätä ohjaamon puolta, eli mitä täältä löytyy. Tietenkin turvavyö löytyy täältä. Ja sen lisäksi penkki löytyy ihan tämmöinen kaupallinen versio, mikä on myöskin niin kuin jousitettu ja vaimennettu. Eli se antaa vähän semmoista pientä mukavuutta, kun täällä ajaa jossain röykkyisessä paikassa, niin ei ihan ole niin kuin selkä niin kovilla. Sen lisäksi tässä on niin kuin näkyy, niin tässä on tämmöinen katettu hytti. Ja itse asiassa nämä seinämät, nämä on todella tukevaa tekoa. Eli mä halusin silleen, että jos vaikka tämän koneen kaataisi, niin suurella todennäköisyydellä ainakaan mun kokemuksen mukaan, niin tämä hytti ei tästä kyllä kasaan mene, koska tälle ei yleensäkään niin kovaa pääse, että tulisi mitään törmäystä esimerkiksi mihinkään, vaan suurin varmaan riski tälle on, että tämän kippaa vaikka kyljelleen tai nenälleen tai jotain sellaista, niin silloin toi turvakaari tuossa suojaa sitä. Tosin mä kyllä varmaan hyppäisin tältä pois, jos mä vaan ehdin. Sitten täältä löytyy ihan perinteinen ratti, eli toi ohjaus, niin kuin mä sanoin, se on nelipyöräohjaus, ja tällä ohjauspyörällä sitten vaan käännetään noita kaikkia pyöriä samaan aikaan. Eli siellä on ohjaustehostin, minkä avulla toi kääntäminen on sitten todella kevyttä. Ja täältä löytyy noita muita hallintalaitteita, niin katsotaan niitä vähän. Täältä löytyy muutamia merkkivaloja ensinnäkin. Virtalukko, mistä laitetaan kone käyntiin ja sammutetaan. Sen lisäksi täällä on pari VDO-mittaria, mistä löytyy moottorin öljynpaineet sekä moottorin lämpötila. Täällä on käsijarru, jos semmoista haluaa käyttää, ja käsijarrun merkkivalo. Ja sitten täällä on näitä kytkimiä. Yksi näistä on tolle hydraulikkaöljyn jäähdyttimelle, sille puhaltimelle itse asiassa, ja loput on sitten työvaloille, joita on sijoitettu tänne niin sivuille, eteen kuin sitten taaksekin. Ja tosiaankin ohjauspyörä löytyy tästä, ja tätä sanotaanko, että todella harvoin, jos ollenkaan tulee käännettyä tästä ratista, että yleensä tulee aina käytettyä tätä rekkamiehen nuppia vai miksi tätä kutsutaan, niin tästä on todella kätevä tätä rattia käännellä. Yksi juttu, mikä oli mulle kanssa tosi tärkeä, oli tämä koneen ergonomia. Siihen mä pyrin käyttämään myöskin niin paljon aikaa, että mä sain tästä semmoisen miellyttävän. Tästä ergonomiasta vielä sen verran, eli siihen mä tosiaankin halusin käyttää tosi paljon aikaa, koska mitä hyötyä on rakentaa tai suunnitella jotain konetta, jos se on heti semmoinen, että kädet tai jalat tai olkapää tai joku selkä tulee koko ajan kipeäksi. Joten mä pyrin oikeasti käyttämään niin kuin vähän ajatusta siihen, että minkälaisen koneen mä rakennan. Että turha tehdä ensin jotain hätäisesti ja sitten korjata se ja rakentaa uudestaan, vaan tekee heti semmoisen, mikä on itselle hyvä. Ja niin kuin tämä tuli vaan omaan käyttöön, ei mihinkään vuokrakäyttöön, ei lainakäyttöön. Mä en anna tätä edes niin kuin kenellekään muulle meidän omalla pihalla kokeiltavaksi, koska tämä on mun itse rakennettu kone ja mä vaan tunnen tämän. Niin mä tein tämän oman mitoituksen mukaisesti. Ja mun on tässä mukava istua, mun käsi lepaa tässä näin ja mä haen tälle joystickille semmoisen niin kuin riittävän hyvän paikan. Ja tästä on niin kuin mukava käyttää tätä joystickia ja käsi lepää mukavasti tässä. Ja sitten täällä on säilytyslokero, jos haluaa jotain pientä kuljettaa mukana. Ja sitten tässä samassa heti joystickin vieressä täällä takana on kaasuvipu. Eli tällä säädetään nyt sitten koneen käyttökierroksia.
Tässä koneessa ei ole siis mitään erillistä kaasupolinta niin kuin autossa, millä hallitaan auton nopeutta, vaan tämä on vakiokierrosmoottori. Eli mitä se tarkoittaa on, täältä vaan säädetään ne halutut kierrokset, kiinteät kierrokset ja sitten ruvetaan vaan hommiin. Ja kone sitten säätelee syöttöä sen mukaan, että onko kevyempi kuorma vai pienempi kuorma, niin homma koko ajan toimii ja sun ei tarvitse mitään kaasujipua täällä koko ajan niin kuin olla renklaamassa. Että ainoastaan jos tulee joku vaikka vähän pitempi siirtymä pihalla ja sä haluat vähän mennä sen kovempaa, niin silloin sä voit pistää pikkusen enemmän kierroksia koneeseen. Ja samoin jos vaikka haluat hypätä koneesta hetkeksi aikaa pois, mutta et halua sammuttaa sitä, niin voit jättää koneen niin kuin tyhjäkäynnille. Ja sitten se käy siinä tyhjäkäyntiin nätisti. Mutta tämä on todella niin kuin kans semmoinen asia, mistä mä oon tosi ylpeä tässä, että tuli oikeasti nähtyä vaivaa tuohon moottoriin ja sen käytettävyyteen sekä tähän yleiseen ergonomiaan täällä näin. Ja käytännössä tässä niin kuin on tämmöinen mukava lepposa asento. Tässä on jousitettu tämä penkki ja täältä vaan säädellään sitten noita renkaiden suuntaa tästä rekkamiehen nupista ja sitten tästä vaan käytetään kuormaajaa, niin tämä menee todella mukavasti tämä homma. Mä yritän istua tässä myöskin nyt niin, että näette myöskin tämän ajon hallinnan, eli miten tällä koneella nyt sitten niin kun ajetaan eteenpäin tai taaksepäin, niin käytännössä täällä on yksi polin, millä tätä konetta hallitaan. Ja tästäkin mä oon oikeasti niin kuin tosi ylpeä. Tää onnistui tosi hyvin. Eli täällä on keinupoljin ja jos painaa eteenpäin keinupoljinta, niin se menee eteenpäin. Jos kantapäällä painaa taaksepäin, niin se menee taaksepäin. Eli tää on tämmönen todella mukava hallita. Ja täällä on semmoinen sopiva jousikuorma, mikä sitten keskittää tämän polkimen silloin, kun sitä ei käytetä. Eli silloin kone pysyy paikallaan. Ja tää on myöskin semmoinen, että mä jarrutan myöskin tällä hydrauliikalla. Eli täällä on myöskin erillinen jarrupoljin käytössä. Eli jokaisessa pyörässä on levyjarru, mutta mä en käytä sitä ikinä. Mä aina niin kun hallitsen tätä koneen ajoa tällä hydrauliikka ajopolkimella. Ja se on kyllä todella hyvä. Nyt mä voisin vähän näyttää, että miten tonne hyttiin mennään. Ja mä käynnistän koneen ja vähän näytän noita ominaisuuksia tosta noin. Mä käytän aina kuulosuojia tässä koneessa, koska se ei pidä mitään hirveän kovaa ääntä, mutta siitä kuitenkin tulee melua, niin tää on paljon miellyttävämpää kuulosuojamet päässä. Ja käytännössä mä pistän täältä pikkusen kaasuvivusta kaasua. Pieni hehkutus näin kesällä. Ja kone lähtee heti hyvin käyntiin. Ja nyt koneessa on aika matalat kierrokset, mutta mä voisin näyttää tätä etukuormaajaa. Eli tosta se nousee. Ja kauha pysyy aika kivasti samassa asennossa koko nousun tonne, kun se nousee ylöspäin. Ja nostokorkeus tässä on semmonen ihan riittävä pihakäyttöön. Eli tossa on maksimi nostokorkeus ja täältä voidaan sitten kipata kuormaa. Ja nyt ollaan tämmöisessä ajoasennossa, eli kauha mulla on tommosessa pikkusen kipattuna sisäänpäin ja niin voitais vaikka tässä vähän pyörähtää. Kone pyörähtää todella näppärästi ympäri. Ja tarvittaessa tosiaankin täältä hydrauliikalla sitten säädetään tätä pysähtymistä sekä sitten peruutusta. Ja pysähtyy todella nopeasti tarvittaessa. Tämä nelipyöräohjaus on kyllä todella parasta melkein mitä tämmöiseen käytettävyyteen tämmöisellä koneella saa. Eli on todella näppärä pyöritellä pihassa ympäri ja myöskin toi avoin tasauspyöristön lukko, niin kuin ehkä tästä
nyt jäljistäkin näkee, niin se ei jätä juuri mitään jälkiä tohon noin. Hyvin pienet maltilliset jäljet. Mutta ei mitään semmoista, että metallisen haravan kanssa tarvii käydä niin kuin pihat siivoamassa sen jälkeen kun on koneella ajanut. No niin, nyt voitaisiin lähteä sitten ajamaan täällä koneella, eli mä yritän tässä vähän samalla kuvailla. Eli tosiaankin mä laitan jalan tonne. Ja kun mä painan sieltä eteenpäin, niin kone lähtee hitaasti liikkumaan eteenpäin. Ja kun mä painan pohjaan, niin se liikkuu nyt sit maksiminopeudella, mitä nämä kierrokset tarjoaa pumpulta sitten tuottoa tonne hydrauliikkamoottorille. Jos en tosiaankaan vielä maininnut, niin konehan on siis hydrostaattivoiman siirrolla. Ketjun välityksellä sitten pyörittää akseleita. Ottaa vähän lisää kierroksia ja pyöritetään tässä nyt vielä näytöstyyliin. Noin. Ja tää on todella kevyt, ihan parilla sormellakin tätä rattia käännellä. Ja matka taittuu tällä semmoiseen ihan mukavaan joutusaan tapaan, eli ei ole todellakaan mikään nopein kone, mutta kierroksetkaan nyt ei ole mitkään kovin suuret. Ja täältä voidaan sitten vähän kierroksia lisätä ja matka lähtee taittumaan vähän nopeammin. No niin, kaikki hyvä loppuu aikanaan. Aletaan olla täällä videon loppumetreillä, mutta jos muuten haluaisit nähdä tästä mun koneesta semmoisen jatko-osan, missä mä ehkä syvennyn sit vähän enemmän tuohon koneen tekniikkaan ja sen historiaan, niin pistähän ehdottomasti tuohon kommenttiin. Mutta jos tykkäsit tästä videosta tai tuosta mun itse tekemästä koneesta, niin pistä ehdottomasti peukkuu. Ja jos et vielä ollut tosiaankaan tilannut tätä mun kanavaa, niin pistä kanavatilaukseen sekä mun sometilit tosta, niin et missaa näitä mun videoita. Mut nyt, hei, kiitoksia oikeasti tosi paljon, kun katsoit videon loppuun asti. Mut mennään ensi kerralla. Se on moi!